tuoda. Ei, no kyllä siitä vittu voi siitä pullosta. Näyttää kyllä ihan... Niin. Näyttää Kyllä, ihan helvetin. ihan juotavaa vittu Ota aineesta. vaan mata seuraava. Ota vaan. Lasi, niin kattoo. Ota nyt hörppy vittu, me äätään sitten. Ei ne mitään homeetta nää on. No, No ei no olekaan. ei se nyt mene homeeseen viini No vittu. viini vittu. Sehän on lasi, niin katsotaan sitä, minkä ne koostuu siinä. Se on ihan hyvä. Elää vittu. Joo. Tää viini ei pitäisi mennä pilalle vittu, kylmässä on. On ihan herkustista. On se. Maista, on ihan hyvä makuista. On ihan oikeesti on. Kyllä pitäisi olla hometta viinistä, jos pilalle. Ota vaan, ihan hyvä se on. No ota nyt sinäkin, minä maistoin jo. Ei uskalla vielä. No ota nyt! Lasi kyllä vetää. Ei se oo miksikään mennyt. Ei niin, siellä on vaan jotain paskaa. Jos olisi ihan vittu vihreä pullo, niin sä ottais kyllä. Eikä lähetään lasia tullut. Mennään pihalle lasiin.